Hei, ciao. Minä olen Giuseppe Lagrassa, olen italialainen ja olen asunut Suomessa 26 vuotta. Suomi on pohjoinen maa ja hyvin kaukana minun kotimaastani Italiasta. Ilmasto on Suomessa kova, ei toki tänään, mutta talvi on pitkä ja kylmä, joten suomalaiset talot täytyy rakentaa hyvin. Maalla on taloja, maalaistaloja tai omakotitaloja. Maalla asutaan taloissa. Joku asuu romanttisessa kartanossa. Kaupungissa on kerrostaloja, ainakin keskustassa. Tämä on lähiö. Lähiössä on kerrostaloja, pienkerrostaloja ja omakotitaloja. Monet suomalaiset asuvat rivitalossa. Tämä on rivitalo kaupungin lähiössä. Toiset asuvat paritalossa. Paritalo on 2 perheen talo. Tässä talossa on oma piha ja puutarha. Missä sinä asut? Asun Kuopiossa. Kuinka sinä asut? Millaisessa talossa? Asun vanhassa puutalossa. Tässä vieressä. Missä sinä asut? Kuinka sinä asut? Millaisessa talossa? Millainen asunto sinulla on? Missä sinä asut? Asun Siuntiossa. Asun tällä hetkellä Porvoossa. Mä asun Vantaan Tikkurilassa. Millainen asunto sinulla on? Mulla on kerrostaloasunto, 3 huonetta ja keittiö. Asutko maalla vai kaupungissa? Minä asun lähiössä. Millainen asunto sinulla on? Minä asun mieheni kanssa omakotitalossa. Se on semmoinen iso, mukava talo. Asun kaupungissa Helsingin keskustassa. Asut siis kerrostalossa. Joo. Kuinka suuri asunto sinulla on? 74. Kuinka monta huonetta siinä on? 3 huonetta, keittiö, kylpyhuone ja sauna. Taru asuu kerrostalossa Helsingin keskustassa. Tämä kaupungin osa Helsingissä on nimeltään Kruununhaka. Täällä on paljon jugendtyylisiä taloja. Kruununhaka on melko kallis kaupungin osa, sillä olemme keskustassa. Arkkitehtuuri osoittaa, että Suomi on idän ja lännen välissä. Satu ja Minna tapaavat pitkästä aikaa, monen vuoden jälkeen. Kerro nyt, mitä sinulle kuuluu. No, minä olen naimisissa. Ai, onko sinulla lapsia? Meillä on 2 lasta. Entäs sulla? No, minä olen eronnut, mutta minulla on 1 poika, Santeri. Minkä ikäinen? Ei sulla sattu sellainen kuvia. On itse asiassa. Santeri on 10-vuotias. Tässä hän on. Oi kusepö. Äidin pikkupoika. Paitsi aika isohan Santeri on. Mites teillä? Onko teillä tyttöjä vai poikia? Meillä on 2 tyttöä. Aha, ja itse asiassa on mullakin kuvia. Aivan. Ihanaa. Tässä nämä meidän tytöt. Voi. Lotta on 10-vuotias ja Miina on 7. Ai, mitä pikkukaunottaria. Eikö ole? Joo. Ja tässä on Markku, mun mies. No mitäs sun miehes tekee? Hän on yhdessä IT-firmassa töissä. Aha, joo. Meillä menee ihan kivasti. Onko teillä lapsia? Meillä on 2 lasta.
Minulla on yksi poika. Minulla on 2 tyttöä. Minä, minulla, omistusmuoto. Minulla on 2 lasta. Sinä, sinulla. Sinulla on 2 lasta. Me, meillä. Meillä on 2 tyttöä. Te, teillä. Onko teillä lapsia? No missä te asutte? Vartiokylässä. Meillä on siellä vanha omakotitalo. Ai kun ihana. Onko siinä oikein iso piha? No onhan se aika iso. Siinä on omenapuita ja marjapensaita. Missä te Santerin kanssa asut? No me asutaan Paloheinässä. Sellaisessa aika uudessa kivitalossa. Se jäi mulle, kun mä erosin. Se on tosi kiva asunto. 3 huonetta. Kodinhoitohuone ja iso keittiö. Niin ja tietysti sauna. Mä haluan tulla joskus kylään. Niin ja tietenkin sinä ja Santeri voitte tulla sitten joskus meille. Joo, kiitos kutsusta. Se olisi kivaa. Mä annan sulle numeron, mihin voit soittaa. Joo. Minna ei ole naimisissa. Hän on eronnut. Minnalla on yksi poika, Santeri. Satu on naimisissa. Hänellä on aviomies ja 2 tytärtä. Minnan poika, Santeri. Minnan poika. Omistusmuoto eli genetiivi. Minnan poika. Sadun mies. Minun mieheni. Puhekielessä minun mies tai mun mies. Minun poikani. Minun tyttäreni. Ni on omistusliite eli possessiivisuffiksi. Se vaihtuu persoonissa. Sinun poikasi. Hänen poikansa. Meidän poikamme. Teidän poikanne. Heidän poikansa. Suomessa kirjakieli ja puhekieli ovat melko erilaiset. Kun kirjakielessä sanotaan minun poikani, puhekielessä sanotaan minun poika, mun poika, sinun tyttö, sun tyttös. Ja sitten on paljon murrevarianteja. Mutta puhutaan taas perheestä. Meille italialaisille perhe on todella tärkeä. Minkälainen perhe sinulla on? Minkälainen on sinun perheesi? Minkälainen sinun perheesi on? Minulla on vaimo ja 2 lasta, 2 tytärtä. Minkä ikäisiä he ovat? Lotta on 10 ja Miina on 7-vuotias. Minkälainen perhe sinulla on? Mies ja minä. Lapsia meillä ei ole, mutta on meillä 3 koiraa. Nehän ovat ihan hyviä lapsia. Niin on ainakin lapsellisia. Minkälainen perhe sinulla on? Millainen perhe sinulla on? Minkälainen sinun perheesi on? Millainen sinun perheesi on? Suomalaiset ja italialaiset yleensä haluavat perheen. Isä, äiti ja lapset. Mutta joka 3. avioliitto päättyy Suomessa eroon. Suomessa on hyvin paljon avioeroja. Ehkä suomalaiset ovat kärsimättömiä. Perhe-elämä on ihana, mutta se ei ole aina kovin helppoa. Uusia perheitä kuitenkin syntyy. Joka viikonloppu joku menee naimisiin ja häät pidetään yleensä kirkossa. Komea hääpari. He ovat nyt mies ja vaimo. Millainen on sinun perheesi? Aika pieni.
Minä ja koira. Minkälainen perhe sinulla on? Minulla on suurperhe. Siihen kuuluu 7 ihmistä. Keitä kaikkia perheeseen kuuluu? Vaimo, 2 poikaa ja 3 tyttöä. Meillä on minä, isä ja sitten sisko. Äiti ja isä on eronnut. Minulla on poikaystävä. Me asutaan yhdessä. Onko teillä lapsia? No ei ainakaan vielä. Haluatko sinä lapsia? No kyllä kai sitten joskus. Millainen perhe teillä on? Minulla ei enää ole perhettä, mutta minulla on ollut perhe. Mieheni on kuollut. Hän kuoli 1984 ja minä olen ainoa jäljellä oleva perheenjäsenenä. Mutta perheeseen kuuluu kissa, joka on kovasti leikkisä. Kyllä. Kissa on ollut minun kodissani nyt 1,5 kuukautta. Se on nuori pentu ja kovin villi, voi sanoa. Sanotaan, että suomalaiset eivät ole kovin sukurakkaita. Kuitenkin lapsia syntyy ja perhe on tässä tärkeä. Minkälainen on sinun perheesi? Mulla on mies ja 2 lasta ja 2 koiraa. Tässä on mun lapset, Roosa ja Markus. Tyttö ja poika? Kyllä. Minkä ikäisiä he ovat? Roosa on 9-vuotias ja Markus täyttää 2 lokakuussa. Ja uusi perheenjäsen on tulossa? Joo, vauva syntyy marraskuun alussa. Siitä tulee pieni skorpioni? Tulee pieni skorpioni. Roosa on Markuksen sisko, eli sisar. Markus on Roosan veli. Millainen perhe sinulla on? Minulla on mies ja 3 lasta. Peetu on lapsistani keskimmäinen. Mitä valokuvia nämä ovat? Tässä pianon päällä näemme tuossa vasemmalla ensimmäinen, siinä on meidän hääkuvamme, joka on otettu Ranskassa. Me menimme naimisiin vuonna 1953. Meidät vihittiin keväällä, toukokuussa. Siinä on miehenne kuva keskellä ja sitten olette itse siinä nuorena ylioppilaana. Siinä on sitten ylioppilaskuva tietysti, niin kuin aina edelleenkin on tapana ottaa nuoresta ylioppilasta kuva ruusujen kerran. Siinä on sitten vieressä on tuo toinen, se on isäni valokuva. Hän on siinä 40-vuotiaana, se on otettu juuri sodan aikana. Ja sitten ilmeisesti äitinen kuva. Äitini on siinä, hän on juuri täyttänyt siinä kuvassa 80 vuotta. Ja tässä ovat minun lapseni, Tero, minun poikani ja Tiina, minun tyttäreni. Ja Olavi, minun mieheni. Perheessä voi olla monta perheenjäsentä. Joku on vanhin ja joku on nuorin. Esimerkiksi minä olen meidän perheen vanhin. Kuka teidän perheessä on vanhin? Entä kuka on nuorin? Kuka on isoin? Ja kuka on pienin? Kuka on teidän perheen nuorin? Meidän koira on meidän perheen nuorin. Se on vain 5-vuotias. Minun mieheni on meidän perheen vanhin. Hän on minua 6 vuotta vanhempi. Vanha mies. Kuka on teidän perheen pienin? Minä olen meidän perheen pienin. Iso, isompi, isoin. Vanha, vanhempi, vanhin. Nuori, nuorempi, nuorin. Positiivi, komparatiivi, superlatiivi, adjektiivin vertailuasteet. Pieni, pienempi, pienin. Kun suomalaiset menevät vaikka jääkiekko-otteluun, he huutavat hyvä Suomi, hyvä Suomi. Me italialaiset huudamme Forza Italia. Ei tietenkään jääkiekko, vaan jalkapallomatchissa.
Mutta nyt olemme Suomessa. Ja täällä jääkiekko-otteluita seurataan innokkaasti. Tietysti jäähalleissa, joita tässä maassa on hyvin paljon. Mutta myös kotona, televisiosta. Hyvä Suomi. Hyvä. Parempi. Paras. Meneillään on erittäin tärkeä jääkiekko-ottelu. Maailmanmestaruuskisojen loppuottelu Suomi vastaan Ruotsi. Suomi johtaa. Jotain. Kato, nyt lähtee, hei. Menee hyvin. Upea syöttö. Oi, yes! Hyvä Suomi. Hyvä. Se oli siinä. Yes. Kumpi on parempi, Jokerit vai Kärpät? Jokerit, Kärpät. Hyvä, parempi, paras. Kuka on sinun paras kaverisi? Toi Ville, toi Eero. Kuka on sinun paras ystäväsi? Tämä pätsikoira. Kumpi on suurempi, Tampere vai Turku? No Tampere. No ukki on kotoisin Tampereelta. Kuka? Kumpi? Mikä? Kysymyssanoja. Kuka? Kuka ihminen? Kuka on sinun paras kaverisi? Kumpi? Kumpi kahdesta? Kumpi on suurempi, Tampere vai Turku? Mikä? Mikä monesta? Mikä on Suomen suurin järvi? No mikä on Suomen toiseksi suurin järvi? Päijänne. No Suomen kolmanneksi suurin järvi. Kolmanneksi suurin järvi. Hetkinen, se ei ole Saimaa, eikä Päijänne. Se on Inarijärvi. Suomen suurin järvi on Saimaa. Suomen toiseksi suurin järvi on Päijänne. Inarijärvi on Suomen kolmanneksi suurin järvi. Inarijärvi on Pohjois-Suomessa, Lapissa. Oikeastaan meillä italialaisilla ja suomalaisilla on paljon yhteistä. Käymme mielellämme kylässä ja kutsumme vieraita kotiin. Kun suomalainen menee kylään, hän vie usein tuliaisiksi kukkia. Kesällä ja talvella. Raija on kutsunut vanhan koulutoverinsa Tainan kylään. Tässä on omakotitalo. Se on Raijan ja Olavin koti. Raijan ystävätär Taina tulee kylään. Pitkästä aikaa. No hei. Terve. Tervetuloa. Käy peremmälle. Kiitos, kiitos. Raija menee keittiöön ja laittaa tuliaiskukat maljakkoon. Sitten hän esittelee kotiansa Tainalle. He katselevat huoneita. No niin. Tässä meillä on olohuone ja täällä on ruokailutila. On tämä kyllä paljon isompi kuin teidän vanha talo. No on kyllä, mutta sehän oli liian pieni. Tuolla yläkerrassa meillä on makuuhuoneet. Lapset ovat jo pois, mutta tulevat usein käymään. Että vierashuoneita on kyllä. Raija on keittänyt kahvia ja laittanut voileipiä ja leiponut pullaa. Raija laittaa herkullisia leipiä. No niin, täällä olisi vähän voileipiä. Oi, kyllä on. Siinähän on juustoleipiä ja lohileipiä niin. Ja kinkkuleipiä ja vaikka mitä. No. Ja ihanan näköistä pullaa. Niin, no ole hyvä. Minä käyn hakemassa kahvia. Kiitos.
lapsille kuuluu? Raija leipoo hyvää pullaa. Suomalaiset tarjoavat mielellään vierailleen kahvia, voileipiä ja pullaa. Se on suomalainen tapa. Vanha tapa. Tiina opiskelee yliopistossa. Kiitos. Muistatteko, mikä päivä tänään on? Onko tänään sunnuntai, maanantai, tiistai, keskiviikko vai mikä? Ja monesko päivä tänään on? Katsotaan kalenterista. Kalenteri. Syyskuu, 9. kuukausi. Viikko numero 36. Tänään on keskiviikko, syyskuun 3. päivä. 3. Syyskuu, lokakuu, marraskuu. Nämä ovat syksyn kuukaudet. On syksy. Joulukuu, tammikuu ja helmikuu ovat talvikuukausia. On talvi, lunta ja kylmä. Maaliskuu, huhtikuu ja toukokuu ovat kevätkuukausia. On kevät, paljon valoa, lumi sulaa. Sitten tulee kesä. Kesäkuu, heinäkuu, elokuu. Suomen kesä on lyhyt, mutta kaunis. Suomalaisten 4 vuoden aikaa. Ne ovat hyvin tärkeitä, sillä ne vaikuttavat suomalaisten elämään koko ajan. Muuten, missä kuussa sinä olet syntynyt? Missä kuussa sinulla on syntymäpäivä? Missä kuussa olet syntynyt? Kesäkuussa. Koska teillä on syntymäpäivä? Syntymäpäiväni on joulukuun 6. Suomen itsenäisyyspäivänä. Niin, kyllä. Missä kuussa sinä olet syntynyt? Olen syntynyt huhtikuussa. Mikä on horoskooppimerkkisi? Oinas, se paras. Minä olen skorpioni. Minun syntymäpäiväni on lokakuussa. Mikä sinä olet horoskoopiltasi? Mikä on sinun horoskooppimerkisi? Mikä olet horoskooppimerkiltäsi? Härkä. Millainen merkki on härkä? Itsepäinen. Mikä olet horoskooppimerkiltäsi? Skorpiooni. Millainen merkki on skorpiooni? Älykäs ja taiteellinen. Siis paras. Paras. Skorpioni ei ainakaan ole vaikea persona, vaan erittäin helppo ja mukava. Vai mitä? Kiitos tästä kerrasta ja näkemiin. Ciao. Tämä laitetaan. Anna se mulle. Hetkinen. Tosi hieno kämppä sulla on ja iso kellari. Miten sä tän sait? Vuokrasin yhden kiinteistöfirman kautta. Joku IT-miljonääri omistaa tämän. Kettu tänne. Ole varovainen sen pallon kanssa. Joo. Käytitkö sinä kefi jo lenkillä? Käytin. Hei, mutta ihana. Mä olin ihan unohtanut nämä. Mitkä? Nämä valokuvat. Ne on ollut isän ja äidin luona tallessa monta vuotta. Mitä kuvia ne on? Nämä keittiöverhot on jo ihan vanhat. Hienothan ne on. Vaihdan kuitenkin. Ne on kesämökiverhoja. Nämähän on ryppyiset. Pitäisi silittää. Silitän illalla. Timppa auttaa. Tässä on mun ukki. Ja tuossa on mummo. Isän vanhemmat.
Ja tässä on mun täti, isän sisko. Aha. Ai, mutta ihana Keinu. Se oli mummolassa, kun mä olin lapsi. Isän veli ei ole vielä syntynyt tuossa kuvassa. Kef, hapal. Mitä täällä tapahtuu? Aino. Kuka rikkoi ikkunan? Vähän kauan noloa, anteeksi. No, ei kai se mitään. Itsehän kerro kotona, please. Aino, hei. Katsos, kuka täällä on. Aino. Vai ei kerrota kotona? Oi ei. Tämä menee kyllä viikkorahoista. No ei kai. Minä korjaan sen. Timppa, Niin? ota tuosta kiinni. Ettei rypisty uudelleen. Noin. Miksi sinä puutut Ullan asioihin? Annatko nuo housut siitä tuolilta? Onko se Aino on vielä niin pieni? Ei se nyt niin pieni enää ole. Ja sitten se muistuttaa niin paljon Elinaa. Tässä mä olen vauvana. Ai. Hei, sun äiti on ihan samannäköinen kuin sinä. Eikä ole. No. Hei. Tossa voisi olla kuule vaikka Saku ja sinä. Älä nyt viitti. Joo. Vastahan me ollaan tapailtu 2 kuukautta. No 2 kuukautta. Melkein joka päivä. Tässä tämä rätti. Annako minä pyyhin? Vahinko ei tule kellokaulassa. No joo, ei tule. Ja kun sinä silitit ne verhot. Joo, ne on oikein hyvät. Katsopas mitä minä löysin tuolta patterin välistä. Näytä. Miten se siellä? Eikö ole romanttista? Tietääköhän tämä häitä? Jaa. Mm.